Moikka kaikille. Tervetuloa tänne Vubu TV:n pariin. Hei, nyt lähdetään pelaamaan Brookhaven-peliä Robloxissa. Tätä oli mulle tosi paljon pyydetty, mikä oli totta kai todella kiva juttu. Ja nyt mä ajattelin, että lähdetään oikein kunnon rooli pelaamaan ja mä otan itselleni nyt rooliksi opettajan. Tää oli mun ensimmäinen päivä tässä koulussa. Mua jännitti ihan hirveesti. Ekan oli vuorossa matikan tunti. Okei, matikkaa. Istukaa oppilaat. Mä kattelin kauhuissani ympärilleni. Eihän siellä ollut kuin 3 oppilasta. Miss muut on? Onko kaikilla kirjat? Yhdellä taisi puuttuu kirja. Onko sulla kirjaa siinä? Mut ei tullut minkäänlaista vastausta. Okei, no aloitetaan sitten. Mitäs mä keksisin? 10, ei kun 3 plus 5 on... Noin. Mä sain sen tehty. Antakaa vastaus. Anteeksi, että on myöhässä. Hehehe. Ei se haittaa. Tuleekohan sitä vastausta keltään? Vubis on paras ope. Kiitti. OP. Vastaa. 8. Ja se on ihan oikein. Hienoa. Ehkä tää luokka osaa sittenkin jotakin. Mitäs seuraavaksi kysyisin? Noniin, seuraava kysymys. 6 plus 3. Ja katsotaas, kukahan osaisi tän vastata. Katsotaan. Viittaa. OP. Niin? Vastaa kysymykseen. Toi on hashtag. Mikä hashtag? Mitä siellä tapahtuu? 6 plus 3. Ei voi olla totta, mikä luokka. En tiedä, mitä se on. Vastaa. 6 plus 3. Mitä se on? Toi on 9. Hyvä. Tää on ihan mahdotonta. 9 on oikein. Mahtavaa. Jos mä selvin tän koulupäivän, mä ihmettelen. Nyt on ruokailuaika. Ruoka-aika. Nyt voi mennä jo. Siellä on YouTube. Vubis teki uuden videon. Ei voi olla totta. Puhelin pois ja heti. Ihan mahdoton luokka. Ok. Eikä. Siis mä en saa tätä mitenkään kuriin. Mitä mun pitäisi tehdä? Tänne se puhelin. Ja heti. En anna. Mitä tässä tilanteessa pitää tehdä nyt? En anna. Okei. Antaa. Saat muuten jälkkää koko vuodeksi. Olikohan se vähän liikaa? Mulla on pädi. Ei voi olla totta. Yksi tanssii pöydällä. Pädi veke nyt. Ei, mitä mun pitää tehdä? En laita. Kyllä laitat. Mä oon opettaja. Tää oli virhe tää koulu. Enkä mä edes ehdi syödä itse tätä lounasta. Ottaa puhelimen open taskusta. Meen kertoo rehtorille tästä. Tää oli viimeinen niitti. En tehnyt mitään, ok. Missä on rehtori? Mä näin, että otit ton puhelimen. Soo. Ok. Annan sen. Voinko bilettää, ope? Ei. Ei missään nimessä. Ei saa bilettää tunnilla. Tää on ihan mahdotonta. Nyt jatketaan tuntia. Tänne kaikki. Okei, kumitetaas nää pois. Et määrää mua. Miten niin? Mä oon opettaja. Eikä, siis täällä on puhelimet käytössä. Mut ope määrää. Me lopetetaan nyt tää koulu. Anna läksyt. Ei tätä kukaan jaksa. Kotiläksy on seuraavanlainen, kunhan saan kirjoitettu. Tehtävät 1 ja 2. Ope, ota toi omena. Sekin vielä. Ja lukutehtävä myöskin. Nonni lapset, tulkaa sitten tänne näin. Mä näytän, täältä löytyy tämmönen klikkausnappi. Täältä saatte klikkaamalla oman lokerot tonne eteiseen. Klikatkaa tästä.
Saatte komeron tänne, tulkaas katsomaan. Nonni, täällä onkin jo pari oppilaalla, ottakaa siitä. Seuraavaksi mä joudun ottamaan oppilaat kotiin. Nimittäin kävi sillä lailla, että kellään ei ollut kotia, niin mun piti ottaa kaikki kotiini. Ja koska oppilaat ei olisi mahtunut mihinkään muuhun, mä joudun ottaa käyttööni koulubussin tietenkin. Ja niin matka jatkui kohti mun kotia. Vihdoinkin me oltiin perillä. Mä mietin, että tästä tulee varmasti kaoottista. Mut en mä silti luovuttanut. Pysykää täällä ylhäällä. Ovella on joku postelioni. Täytyy käydä katsomassa. Kukahan siellä on? Aa! Paketti! Mitä ihmettä? Terve! Onks paketti mulle? Kenelle se on? Kiitti paketista. Ilmeisesti se oli mulle se paketti. Kyseessä ei ollutkaan postelioni, vaan se oli mun naapuri. Hän pyysi mua kylään. Niinpä mä päätin mennä. Kaikki pysykää täällä ja olkaa kiltisti. Mä menen käymään tuolla naapurissa, mut mä näen kaiken. Puubis, mikä on kotiläksy? Puubis, sulla on kohta 56 kotilajia. Mulla on silmät sitten selässäkin. Ja pysykää sitten täällä. Oh, jos nyt pääsis lähtemään. Noin. Vihdoin mä pääsin naapuriin saakka, mutta silti mä olin koko ajan sidottuna lapsiin. Oota ihan hetki, mä soitan. Ihan pieni hetki. Mun täytyy soittaa OP:lle. Soittaa OP:lle. Soittaa OP:lle. Hyvä, nyt se soi. Hei, moi! Sellaista asiaa vaan oli vielä, että haluaisin muistuttaa, että te saatte sitten bilettää siellä kotona. Joo. Se ei tullut tähän näin, mutta saatte bilettää. Mhm, joo. Joo, me tanssitaan jo täällä. Okei. Selvä. No, sehän on hyvä juttu sitten. Okei, mutta mä alan nyt lopettelemaan. Heippa! Noni, se puhelu oli siinä. Vihdoin mä voin keskittyä mun naapurin asuntoon. Kaikki vaikutti hyvältä. Okei. Lautsi, tää on muuten hienon näköinen kuin mikä. Tää on mahtava. Asunto oli paljon hienompi kuin mun. Oota ihan hetki. Pieni hetki. Taas tää puhelin. Joo, lue kappaleet 16, tee tehtävät 1-2. Juu, tehkää ne ennen kuin mä tuun. Juu, okei, selvä. No niin, pahoittelut tästä näin. Lapset vaatii vähän huomiota. Onneksi mä näen ne täältä. I see you. Onneksi mulla oli silmät selässäkin. Okei, kiitos esittelystä. Nyt mun täytyy mennä. Mulla oli ihan liian kiire koko ajan. Mä palasin takaisin mun talolle. Mä kyselin läksyistä. Joo, me tehtiin todellakin läksyt. Eikä. Mä en tahtonut uskoa niitä. Näytä. Epäilin suuresti, että oliko niitä tehty ollenkaan. Mut sit mä kuitenkin sanoin, että sitten mä päätin kuitenkin heltyä. Mä päätin sanoa, että tehkää ne aamuksi sitten, koska mä arvelin, että niitä tuskin oli tehty. Seuraavaksi mun oli pakko lähteä kauppaan. Mä sanoin lapsille, että ne saa jäädä bilettämään. Sillä välin mä menen kauppaan. No arvatkaa, jäikö ne sinne. Osa oli jo kaupassa. Joku urpo hyppäs mun kärryyn. Selvä. Ja mähän nauroin ihan väärässä kohdassa. Eihän mun olisi sille kuulunut nauraa. Mun oli pakko sanoa. Sori, mä olinkin opettaja.
siinä, annan kaiken Vuubikselle. Okei, välillä roolit meni sekaisin. Mut mä yritin katsoa, mitä vielä puuttuu kaupasta. Tilanne näytti vähän kaoottiselta, lievästi sanottuna. Tulin bussilla. Moi Vuubis. OP, saat jätskiä. Olit niin ahkera. Tosi tasavertainen opettaja. Se on sun palkinto. Ja Hilpsalle kanssa. Hänkin oli kerännyt tavaraa. Otetaas tuolta. Tulkaas ottamaan lapset. Noin. Siin oli nyt jäätelöt. Okei, eiköhän meillä ole kaikki sitten. Nyt pitää vielä maksaa. Sit yhtäkkiä mä näin jotakin. Mitä täällä tapahtuu? Ei voi olla totta. Mä menin OP:n eteen ja joku hullu ammuskelija siellä pyöri. Sillä oli poliisivaatteet. Mä yritin kiemurella edessä. OMG! Se oli osunut. Se oli kamalaa. Mä yritin antaa CPR:ää. Mä osasin nimittäin elvyttää. Tää edelleen jatko tätä hommaansa. Mä en tiedä mitä se halus. Mut ei näyttänyt hyvältä. Tilanne oli tosi paha. Mä en tiedä osuuko se muuhunkin. Sit mä otin äkkiä OP:n syliin. Kuoleen! Tulkaa! Sit mä keksin, että munhan pitää bännätä tää mun talosta. Eihän sitä voi päästää meille. Bän house. Apua! Viekää mut sairaalaan! Oot kuuma, OP! Mitä vitsiä? Se taisi olla lievästi sanottuna väärä paikka sanoa tommosia. Nimittäin nyt oli kiire. Nyt piti äkkiä viedä jonnekin, mut mä en tiennyt minne. Mä päätin viedä kotiin. Mä olin nimittäin käynyt ensiapukurssin. Mä tiesin tasan tarkkaan, mitä mä teen. Tai ainakin melkein. Viekää mut sairaalaan! Ja mä yritin kirjoittaa siinä vaiheessa vaan, että mä annan sulle lääkkeen. Mut mä joudun kirjoittaa sen englanniksi. Vihdoin me saavuttiin kotiin. Mua on ammuttu! Nyt sisään äkkiä. Mä mietin, mihin mä laittaisin. Sitten mä heitin sinne sängylle. Tarviin siteen mun jalkaan. Mitä me tarvitaan? Me tarvitaan täältä joku lääke. Mä tiedän tän. Mä pystyn tähän. Mitä tää tapahtuu? Mihin tää kuuluu laittaa? Mitä siinä sanottiin siinä ensiapukurssissa? Mä pystyn tähän. Mä oon opettaja. Hetkinen. Oliko se jalkaa? Se oli jalkaa. Joo. Ehkä tohon. Reiteen. Joo, nyt ihan rauhassa. Taisi mennä omaan jalkaan, mut kuitenkin. Kaikki please pois mun päältä! Noin. Lääke oli vihdoinkin annettu. Oot parantunut nytten. Tilanne oli ohi. Oli tapahtunut ihme parantuminen. Kaiken tämän järkyttävän sekoilun jälkeen me päätettiin lähteä luokkaretkelle ja mä olin valkannut hyvän sään. Se oli varmaan kaikkein pahin mahdollinen. Ja vielä kaiken lisäksi me ei mahuttu edes bussiin. Okei, yritetään nytten. Mä otan yhden olkapäille. Nyt lähdetään. Matkalle lähöstä ei meinannut tulla yhtään mitään, mutta kyllä me sitten päästiin lähteä. Sää muuttui yhä pahemmaksi. Oi ei, miksi mä valkkasin tällaisen päivän? Ollaan oppilaat täällä sateelta suojassa. Mikä paikka tää on? Noin. Selvä. Nyt vaan odotellaan sitten. Saadaanko OP kattoo videoita sillä aikaa? Kattokaa vaan. Eihän siinä ollut mitään muutakaan tekemistä. Sit mä huomasin, että yksi oppilaista oli auton ratissa. Nyt pois ratista ja heti. Apua OP, on koditon. Tän luokan kanssa. Mitä mä teen? Mä menen ylös. Mun on pakko viilentää mun hermoja. Pitäisiköhän mun soittaa rehtorille? Pakko kattoo ikkunasta ulos. Joko sade loppuu? Hyppään alas. Annan sulle vaatteet. Ja kukaan ei mene ulos tai tää retki on peruttu.
miksi mä lähdin tälle retkelle, missä mun puhelin on. Mun oli pakko siinä tilanteessa soittaa rehtorille. Kumpa se nyt vastaisi äkkiä? Mä tarviin neuvoja. Ah, hyvä, se soi nytten. Vaikuttaa siltä, että se on paikalla. Okei. Ah, hei, Maria täällä. Tiedätkö mitä? Tää on aivan mahdoton tää luokka. Joo. Siis... Niin, kyllä. Tää on 1C. Juu, tiedätkö, ei tästä tuu mitään. Mä vein ne retkelle ja tää on ihan siis... Tää on ihan mahdotonta. Joo. Niin, kyllä. Okei, no mä yritän vielä. Mä yritän. Okei. Kiitos neuvoista. Selvä. Moikka. Joo, mä pystyn tähän näin. Ja mitä apuopeja? Ei mitään apuopeja tarvita vielä. Mä selviin tästä ihan itekin. Paitsi jos tulee tosi tiukka paikka, niin sitten... Miksi apuopeja? Oh, vaikeita kysymyksiä. Apuopeja tarvii vasta sitten, kun menee liian vaikeeksi. Noniin, jatketaas matkaa. Vihdoin aurinko paisto. Me päästiin jatkaa matkaa. Mä ajattelin suunnata vuorille. Ollaan parhaita oppilaita. Me ollaan jedejä. Okei, kyytii nyt kaikki sieltä. Hetken päästä me oltiinkin jo vuorilla. Ja mut kyseltiin, että minkä takia me ollaan siellä lyhythihaisissa. Ei täällä ole mitenkään erityisen kylmää, mutta täällä on raskasta. Yrittäkää lapset nyt selviytyä tänne ylös. Mä menen jo hyppien. Seuraavaksi me otettiin nämä härvelit, millä me päästiin lentelemään. Tulkaa! Tää oli ehkä rentouttavin hetki koko koulupäivässä. Oppilaiden innostamana mäkin päätin kokeilla ottaa muutamia selfieitä. Ai vitsi, kun tulee nättei kuvia. Ai tosta kuvakulmasta vielä. Ja tosta muutama. Oi, siellä näkyy motelli takana. Hyvä kuva. Oikeesti hyvä kuvakulma. Oh, mitä tapahtuu? Mitä mun härveli? Mun härveli meni rikki. Sillä hetkellä mä tipahdin. Mä tipahdin suoraan altaaseen. Onneksi ei käynyt pahemmin, mut mun jalka taisi murtuu. Siellä mä makasin. Oppilaat taisi olla ilmassa. On altaalla. Onneksi mun ihanat oppilaat oli tullut sinne paikan päälle ja mut saatiin pelastettu sieltä. Ouch! Jalkaa sattu. Ja mä ajattelin, että mä tarvisin varmaan jonkun kulkupelin. Mut onneksi mut kannettiin silloin sairaalaa. No, niin kuin arvata saattaa, niin mut saatiin kuntoon. Ja mä palasin takaisin kouluun. Jälleen kerran oli oppitunti alkamassa. Mietin siinä vaiheessa, että ei enää luokkaretkiä. Nyt oli englannin aika. Today we learn some word, please be quiet. Ja niin kuin arvaatte, niin tunti ei sujunut niin kuin piti. Mä yritin tosissani opettaa. No niin, seuraavaksi sitten... Subscribe to Woobies. Kiitti. Okei, uusi yritys. I try to teach you guys. Sub to Woobies. Okei, tästä taida tulla yhtään mitään. Siinä vaiheessa Mariaa opettajan oli varmaan aika lähteä lomalle. Tai niin mä ajattelin. Mä otin skeittilaudan alleni ja päätin lähteä koulusta. Mä olin ollut ehkä täällä 2 päivää. Mut sekin taisi olla vähän liikaa. Niinpä mä sanoin oppilaille vielä, että lähden lomalle. Ja varmuuden vuoksi vielä, että never come back. Mä en ollut enää tulossa takaisin. Mun päivät tässä koulussa oli ohi. Mut hei, nyt mä haluan sanoa kaikille teille, jotka olitte tällä videolla, kiitos todella paljon, että olitte tässä mukana. Tää oli aivan huippumahtavaa, kerta kaikkiaan. Mun kanavalla on maailman ihanimmat katsojat, ei voi muuta sanoa. Mutta hei, näihin kuvia tunnelmiin mä alan nyt lopettelemaan tässä näin. Ja hei, mä näytän vielä yhden jutun teille, nimittäin yhden uuden. Täältä löytyy tämmönen patsas.
Tää on mun olotila tällä hetkellä. Se on voittaja olo. Moikka!